Tämän oven takana on Bayer. Mennäänkö tutustumaan? Bayer on terveyteen ja ravitsemukseen keskittyvä yritys, joka toimii ihan kaikkialla maailmassa. Mutta nyt ollaan siis Suomessa ja Turussa, jolla on tässä kokonaisuudessa yllättävän iso rooli. Suomi on pieni maa, mutta täältä käsin johdetaan useita Bayerin kliinisiä lääketutkimuksia. Niissä on mukana johtavia tutkimuslaitoksia ympäri maapalloa, satoja tutkijoita ja lääketieteen ammattilaisia sekä tuhansia potilaita. Suomi tunnetaan yleisesti maana, josta viedään ulkomaille isoja tavaroita, kuten risteilyaluksia tai tonninpainuisia paperirullia. Mutta kyllä täältä viedään maailmalle myös jotakin todella pientä. Tällainen pieni suuri vientituote on Turussa kehitetty ehkäisykirkka, joita lähtee täältä kaikkialle maailmaan yli miljardin euron arvosta joka vuosi. Sitäkin tärkeämpää on, että sillä edistetään naisten asemaa, tasa-arvoa ja kestävää kehitystä. Bayerin tavoitteena on taata 100 miljoonalle naiselle pääsy nykyaikaisen ehkäisyn piiriin matalan ja keskitulotason maissa vuoteen 2030 mennessä. Täällä Turussa on myös oma tutkimus- ja tuotekehitysyksikkö, joka on erikoistunut lääkeannosteluun liittyviin teknologisiin innovaatioihin. Tavoitteena on kehittää parempia lääkkeitä myös sairauksiin, joihin ei ole vielä olemassa tehokasta hoitoa. Miksi Bayer panostaa Suomeen niin paljon? Siksi, että täällä on hyvä olla ja helppo tehdä yhteistyötä. Huippuosaamista, terveysalan innovaatioita ja ainutlaatuiset datavarannot tutkimuksen ja lääkekehityksen käytössä. Tutkimuksen ja innovaatiotoiminnan lisäksi tänne investoidaan muutenkin. Siitä viimeisin esimerkki on tämä Turun uusi huippumoderni tuotantolaitos. Bayerin tavoitteena on olla hiilineutraali koko maailmassa vuoteen 2030 mennessä. Täällä Suomessa tosin tavoite on toteutunut omien toimintojen osalta jo vuonna 2021. Joten kiitos käynnistä, nähdään taas ja tehdään terveyttä kaikille! Ja hei, tämä meinasi unohtua. Bayer on siitäkin erikoinen yritys, että sillä on oma jalkapallojoukkue, jonka pelejä seurataan myös Suomessa ja aivan erityisesti täällä Turussa.